Pätkätöitä ovat nollatuntisopimukset, vuokratyö, osa-aikatyö ja määräaikainen työ. Kaikkia näitä yhdistää se, että näissä työsuhteissa jatkuva epävarmuus on läsnä. Samoin myöskin se, että ansiotaso jää työntekijällä yleensä aika matalaksi. Ilmoitteeksi kun tekee, niin ei välttämättä ei. No niin, lähdetään pätkätyöt alas! Kokoomus ja elinkeinoelämä koko ajan jatkuvasti meille toistaa, että pätkätyöt ovat parempia kuin se, ettei työntekijällä ole töitä ollenkaan. Meillähän tämä ei käy ja tämä on ihan selkeää huijaamista asiassa, sillä näin asia ei todellakaan ole. Työelämä voi olla reilua niin, että kaikkia koskee samat säännöt ja reilut pelisäännöt. Kyse on siitä, että jos työ oleellisesti vähenee, niin työnantajalla edelleen on käytettävissä lomautus- tai irtisanomismenettely. Mutta ei ole oikein, että työntekijä nähdään joustavana varana, joka voidaan tarvittaessa kutsua töihin, ja sen jälkeen kun häntä ei tarvita, niin kylmästi heittää sivuun sosiaalitoimen luukulle. Orjatyö! Pätkätyö on orjatyö! Pätkätyö on orjatyö! Tarkoitus on kertoa teille hiukan, että mitä pätkätyöntekijän arki tällä hetkellä on. Oma tarina lähtee teollisuudesta ja siitä, että olin tarvittaessa töihin kutsuttava nollatyöntekijä, jolle ei tarjottu tunteja muuta kuin silloin, kun tarvetta oli. Mitä tästä seurasi, oli se, että omalla työllä ja palkalla ei välttämättä tule toimeen. Koska omalla palkalla ei tule toimeen, on ihan turha kuvitella, että esimerkiksi saisi pankista lainaa. Tämä kaikki on pätkätyöntekijän arkea. Pätkätyöntekijöitä Suomessa on yhä enemmän. Pätkätyö koskee nuoria ja naisia. Jopa 25% Suomen työntekijöistä tekee pätkätyötä tällä hetkellä. Erilaisia määräaikaisuuksia, osa-aikaisuuksia ja nollatyösopimuksia. Hyväksytkö sinä pätkätyöt? Jos et, niin nyt on syytä tehdä asialle jotain. Tule mukaan. Me halutaan työelämästä reilumpi ja niin, että ihmiset tulee palkallaan toimeen.